Tänään on hieman erilainen aamulenkki. Oulussakin on vihdoin lumi sulanut ja nää pyörätiet on vihdoinkin tyhjennetty siitä hiekotussorasta, niin on mukava käydä vähän ajelulla. Jaa, en mä osannut katsoa taaskaan kameraa tietenkään. Tämmönen virkistää tekemällä jotain uutta, niin tulee uusia ajatuksia. Mukavaa piristystä noin talven jälkeen. Edellisestä videoblogista tässä omalla terassilla onkin jo vähän aikaa. Semmonen juttu tuossa matkalla tuli mieleen, että oon huomannut, että niinkö työelämässä, bisneksissä ja no elämässä kyllä noin muutenkin, niin pätee tämmönen jännä periaate, että tuolla muuten näkyy sitten, niin millä kuvataan se, siellä se puhelin käy. No joo, niin pätee tämmönen periaate, että tekemällä tuttuja asioita ja tuttujen ihmisten seurassa, niin tuloksetkin on yleensä tapaa olla aika tutunlaisia. Mut sit joskus, jos murtaa sitä kaavaa sillä tavalla, että alkaa tekemäänkin uusia asioita ja uusien ihmisten seurassa, niin saattaa syntyä jotain ihan mielettömän siistiä. Tämmönen reissu, minkä tein tuossa Lontooseen, tämmönen Tony Robbinsin Unleash the Power Within, kuulostaa jotenkin hirveän semmoista mahtipontiselle, eiks vaan? No oli se mahtipontista kyllä. Tästäpä tulikin mieleen tämmönen ihan nopeasti, että mitkä ne tämmöiset omat asiat on, että millä tavalla sitä altistuu uusille ideoille, niinku tekemällä uusia asioita uusien ihmisten seurassa. Niin mä oon huomannut, että tämmöiset niinku tosi inspiroivat, niinku ammatillisesti kiihottavat kirjat, ne on ihan mahtava juttu. Esimerkiksi mulla on tällä hetkellä menossa Tim Ferrissin tämä uusin teos Tribe of Mentors. Ihan mieletön. No sit tietenkin on tämmönen kakkosena seminaarit, kurssit. Ihan mahtavaa. Meillä alkaa ensi viikon maanantaina Champions of Testing 2018 testauksen esitaistelijat. 2018, jos sais puhua. Esitaistelijat valmennusohjelma tulee olemaan ihan räjähtävä ryhmä ja mahtava meno. Siellä on jo tällä hetkellä 12 ihmistä, niin ryhmä on puukattu täyteen. Seuraava täytyy varmaan aloittaa syksyllä, koska innokkaita ilmeisesti vieläkin oli. No mitäs muuta? Kirjat, seminaarit ja kurssit, kiinnostavien ihmisten tapaaminen. Meetup-appsi on tosi hyvä. Meetupista löytyy tosi kiinnostavia miittejä, tämmöisiä niinkö iltasessioita ja muuta. Tietenkin tämmöiset isommat konferenssit, tutoriaalit, workshopit, tämmöiset, missä niinkö mennään tekemään yhdessä asioita, niin vähänkö hienoa. Ja meillä oli tämmöinen, kerran muistan yhdessä projektissa, sitten on tosi kauan aikaa, niin meillä oli tämmöinen tapa, kun oli kolme toimittajaa sinne yhden niin kuin tuotteen ympärillä. Me piettiin niin kuin kerran tai kaksi kertaa kuukaudessa, niin kaikki lennettiin Helsinkiin Pitäjän mäkeen ja piettiin siellä tämmöisiä testikämppejä. Ne oli päivän mittaisia, joskus kahden päivän mittaisia. Ja nämä testikämppien tämä niin kuin saanto, minkälaisia bukeja ja kuinka paljon saatiin niin kuin semmoista progressia siihen hommaan, missä oli niin kuin vähän testaajia, ihmisiä, jotka tietää arkkitehtuurista ja koodista jotain, niin kaikki oli matkassa. Meillä oli semmoinen 5-7 ihmistä paikalla. Niin se yhden tai kahden päivän tuottama niin kuin hyöty saattoi joskus olla niin, kuin niin merkittävä, että semmoiseen ei päästy niin kuin omilla toimistoilla tekemällä edes niin kuin 2 tai 3 viikossa. Aivan hämmästyttävää. Tekemällä uusia asioita, uusien ihmisten seurassa syntyy uusia tuloksia. Ollaanpa kuulolla ihmiset. Hanki hyviä kirjoja, mene hienoihin seminaareihin. Järkää vaikka testikämppi joskus sillä teidänkin tiimille, niin tiedä mitä ihmeitä alkaa tapahtua. Moi moi!